hakeudutte huoneustooni yöllä. Sovitan hieman vaatteita, olette tulleet siis asian vuoksi. Onko tämä nyt aivan sopivaa? Naapurit kuulee, tulee sanomista. Taivun pääsanan mukaan, olen parantumattomasti. Pidän auringon valaisemasta männystä. Pidän yllä tunnelmaa, joka pitämättä hukkuu katseisiin. Sivulauseessa on sanajärjestys. Virtaavan nesteen sisällä paine on alhaisempi kuin sen pinnalla. Heitän nuken kasvoille maalia, olen sulattanut muovia. Pidän viivotinta kurkulla, takissani on kaksi puolta. Aurinko on näyttänyt kyntensä, selkäni on veressä. Taivun pääsanan mukaan, olen parantumattomasti. Pidän auringon valaisemasta männystä. Pidän yllä tunnelmaa, joka pitämättä hukkuu katseisiin. Sivulauseessa on sanajärjestys. Virtaavan nesteen sisällä paine on alhaisempi kuin sen pinnalla. Josta vaan puolitutun vieraalla paikkakunnalla, olen hänelle sydämellisempi kuin kotikaupungissa. Ihmisiä pelottaa palata kotiin, pimeitä teitä elokuvan katsomisen jälkeen. Ikään kuin ympäristö olisi todellakin muuttunut sellaiseksi. Numero harvoin näkyy sisällössä. Yöllä tulivat minulta, kysyivät, selkäni osui seinään. Malli vastaukset omaan arvoonsa jäivät, minä vaikenin. Thank you.